Tämä on nyt sitten minuuttia myöhemmin. Kato nyt näitä känniläisiä, ne koko ajan vaan yyppyilee ja yyppyilee. Oota vähän, mun pitää vaan katsoa jos ne on kuolleet. Ei oo varmaan. On ne, ei ne hengitä. Se on ihan... Hei pois nyt siitä, hei pois nyt jäbä. Ei oo, no me soitetaan 112. Päivää. Täällä on nyt tämmösiä känniläisiä, joka herää. Voi vitsi. Kato nyt näitä. Kato nyt näitä. Kato nyt näitä känniläisiä. No mä tiedän kännissä. Ei kun se tulee päälle. Voi vitsi.